Kaikille. Nyt mä kuvaan uutta videota teille. Ja tänään, tai nyt mä kuvaan teille, siitä on jo jonkin aikaa, se kun mä kuvasin teille pöydän esittelyvideo. Se ei kai saanut jonkun verran peukkuja, lisäksi se ei tule tätä, mutta mä ajattelin kuitenkin kuvata tän, tai sit se tuli. Mutta kuitenkin mä ajattelin kuvata tän, koska tää oli sellainen idea, mikä mä ajattelin, että se olisi nyt hyvä. Kuvata. Ja joo, mä oon odottanut tätä videon kuvaamista todella pitkään. Ja näin, mutta taas tuossa peukkumäärä, minkä mä oon sanonut, olisi ollut 3 tai 2 peukkua täyteen, niin joo. Mutta kuitenkin, nyt mä olen näyttämään, mitä näissä kaikkein ihmeellistä tavaraa näissä. Ja joo, jos on esimerkiksi joku laatikko, niin mä näytän sitten, mitä siellä on. Ja joo, eiköhän voitais mennä katselemaan, mitä näissä mysteeripusta löytyy. Ja joo, katsotaan, mitä niistä löytyy. Ja niin siinä pitäisi olla mitään ihmeellistä, koska ei ole. Siinä on suurin osa näissä on Trangon päätyissä, on suurin osa mun tavarassa. Mutta mä lupasin siinä videolla, että mä näytän mun yöpöydän, joten mä näytän yöpöydän myös. Joten eiköhän lähdetä katsomaan. Ja joo, eikä tässä mitään muuta. Mutta hei, kiitos kun sä katsot tämän videon. Muistakaa mennä peukkupistossa tykkäsit ja muistakaa tulla mun kanavat Aaltosyöviä tilauksissa. Ja se sitten mennään katsomaan, mitä kaikkea tässä löytyy. Tässä on tää yöpöytä. Tässä ei mitään ihmeellistä oikeastaan. Mutta kun tämä valo, siitä on tää nukke, siitä on noi LED-valon ohjain. Ja sitten myös käsirasva. Sitten tuolla alempana on nukke. Sitten on noita mikä on rakkolaastareita. Sekä kaksi nukkeja löytyy. Tällainenkin nukke on siellä. Plus 2 silmää sijoitellaan. Tai siis toinen on kyllä aurinkolasi. Toinen on aurinkolasi ja toinen on tämmönen. Mikä tää? Kamera on vähän huonosti. Näin. Ja sit on tällainen flamingo. Noissa aurinkolasi voi olla sama aurinkolasi. Sitten tässä on vaatteita. Sitten tässä vieressä löytyy heti ekana. Löytyy tästä aleriviltä. Löytyy tämmönen, missä on tullut videokin jo. Sitten on mun tekokynsiä. Plus tämmönen vihreä ja sininen tämmönen maljakko. Plus tekokynsiä kanssa. Sitten on lisäkynsiä noihin toisiin kynsiin. Sitten on kuulokkeet. Plus ihana avaimenperä. Sekä vihkoja, missä lukee mun kanien tietoja. Sitten on taas upea ihana maljakko. Sitten on jotain tällaisia kuokia. Sitten on tollanen maljakko. Tullaan sinne myös. Sitten sen jälkeen täällä on tällaisia Pandora's Dream näistä, mitä peitepoikasta on tullut tässä koteloita, niin noita nyt sitten on mulla kertynyt jonkin verran. Sitten on tämmösiä ovessa kerran, mun ovessa kerran luki mun kanin nimi, mutta ei lue enää, niin sen takia ne irrotettiin. Sitten on mun koulukuva plus luonveripaletti. Toinenkin luonveripaletti ja nää on jotain kaikki sen aikaan. Oho, vanhoja. Ja tää tuli joulukalenterista, tää Katrisen. Oliko se Katrisen? No on se Katrisen. Joo. Sellaisella löytyy täältä. Plussaks täältä löytyy tommonen guerlainen tuommoinen tuoksu. Todella ihana. Ja upean tuoksuminen. Sitten löytyy tämmönen guerlainen huulipuna, missä on myös peili. Täällä löytyy meikkejä plus kaikkia meikkijutarvikkeita. Tuolla on jotain ihmessälää, tuolla alhaalla. Ja muita meikkijuttuja löytyy tuolta. Noita mä en siis käytä. Sitten tänne ylempää löytyy mun ihana lamppu, mikä on mun videoissakin aina upeana valastuksena. Sitten löytyy avaimia, pinni, jotain sormuksia ja härpäkkeitä. Sormus, joka on muuten todella ihana avain. Sitten joku mikropussi, pupuja, pistoras, joka, tai siis toi valo katkaisi juttu, mutta se valo ei toimi, niin mä katsoin tätä. Sitten löytyy tämmönen papuratsastaja hyppääjä, ei ole Schleiss. Nää on Schleiss juttuja ja tuolla on riima muuten pikkusen huonosti. Tässä löytyy Schleissia. Sitten täällä löytyy mun kuvia, Polaroid-kuvia, missä viimeksi taisi näkyy se kamera. Tällaisia kuvia.
Toi on mun eka valokuva. Yritin ottaa, mutta siitä on mun hamsterista kuvia. Mutta joo, ja tää on niitä juttuja. Sisäkö löytyy tämmönen ledipupuvalo plus mun taulu, mikä on tosi moni nähnytkin. Ja tänne pupuvalo. Sitten tuolla on se siellä pehmo. Tätä taulu hetkeksi pois. Ja täältä löytyy tosiaan pupu. Tällaisia pupuja löytyy tuolta. Näitä mä en siis käytä. Niin, sen takia ne on tuolla. Au! Sitten siirrytään seuraavalle puolelle. Tässä on mun tyyny. Mikä näkyy siinä joku pakettien avausvideolla. Olisiko ollut ykkönen. Avataan paketteja. Ykkönen videolla. Sitten löytetään mun upea seinä. Plus tämä ihana juttu. Plussaks toi ihana LED-valo juttu. Ja mä en tiedä miten tuo on jäänyt tuonne toi. Julissa. Mä kerran laitan sen ihan vitsillä sinne ja siellä se on vieläkin. Eli joo. Sitten tällainen, tää on mun maalaama seinä. Toi löytyy myös mun YouTube-video tässä. Ja tää pitää ehkä uusia joskus. Koska tää on vähän huonoksi mennyt. Sitten on tällainen löytyy. Samanlainen tyyny. Okei, sit löytyy vähän enemmän sälää. Eli tekokasvi. Taulu. Sitten löytyy tällaisia näitä. Klipsuttimia. Mun rusetteja. Sitten löytyy tämmönen kultajousen korupussi. Voisin kerran kultajousen ihan korun. Sitten tämmönen kuulokkeet. Meikkisiveli. Penaali. Ja paljon selää. Toiset kuin kuulokkeet. Tarroja. Ja vihkoja löytyy. Olisiko useampikin jopa? Luomivaripaletti, jos mä tykkään valita usein sävyjä, jos halutaan jotain eri sävyssä, eikä haluta sisä perussävyjä. Sitten tässä on peili, plus kyniä, plus tommonen tiimaasi. Sitten on mun korosia, minkä mä joskus sain. Ja sitten on tämmönen, missä on tämmönen keijukaisen kuva, toi on tosi hieno. Sitten on tämmönen hevossäästölipas juttu. Hei, sitten tulee lisää selää taas. Mun kuopatussa. Vihkoja. Päiväkirja, joka on muuten ihan tyhjä. Sitten on joululahjaksi saatu tämmönen tuommoinen päiväkirja. Se on lukko. Sitten on mun viime vuonna tehtyjä mun DIY-koulutarvikkeita videolla. Kattakaa tsekka. Niin tällainen vihko on tehty silloin. Sitten löytyy se kansio. Kaikkia mun vihkoja, apuruja plus piirustuksia. Tämmönen hevoskirja plus näitä sleis-esitteitä. Plus tämmönen upea hevoskirja plus se upea laskarkoto. Se on eri väkeä. Sellaisia. Sitten voidaan siirtyä alas. Tässä on tämä nimetön, joka mä en muista annanko mä tänne nimeä. Mutta tämmönen lutunen, joka oli mun mielestä hevonen. Sitten täältä nurkasta myös löytyy tämmönen tommonen juttu. Plus muistikortta joku mun kameran muistittamaan tänne. Täytyy siirtää sinne sitten. Aivan polvi. Sitten olisiko täältä vaikka näitä liian. Eli mun Chirkon ja Korujen rasia. Mun Gues rahapussien kotelo. Mun Aina Grande-hajuiden kotelo. Mikrofoni, jota ei tule käytettyä. Plus valo, jota mä joskus käytin. En käytä enää, koska mun mielestä on tommonen, mikä mä just äsken näin tuossa. Se semmonen siinä valo, siinä toisella tasolla toisella puolella. Vanulappuja. Koru on täällä. Pokaalit, noi ei ole omia, ne on vain jossain tulleita. Sitten löytyy tommonen toinenkin pokaali. Sarjasta on muuten vähän surkea valaistus. Pillejä, noin on tullut sellaisista jutuista, esimerkiksi jos pitää puhaltaa vaikka joku joku semmoinen foliopupu, niin kuin kätipupu synttäreillä. Synttäremaijassa näkyy. Sitten plussaksi tämmönen muistikorttien et plus yölakku löytyy tuolta. Tällainen. Tällaisia. Ja täältä laatikosta ei ole mitään muuta kuin tuolla ei mitään, paitsi hampaita. Tämmöisessä rasiassa on hampaita. Kaikki mun irralla on näitä hampaita. Ne on kerätty tämmöisen rasiaan. Plusseksi se on taulupohja, sillä ei muuta oo. Oikeastaan. Sitten siinä taas on nyt nää kaikki. Kesti 8 minuuttia näitä esitellä. Plusseksi nää
tosi kiva. Mutta nämä pitäisi vaihtaa edelleen niihin valoihin. Plus nämä oli LED-valo, meidän kuuluu se LED-valo-ohjain. Eikä tässä mitään muuta ollutkaan. Näin. Tällainen mun huoneen nämä sängynpäädyt on. Plus jaksi mun yöpöytä. Ei ole kovinkaan ihmeellisiä, mutta kuitenkin. Tällainen tää on. Aika perus varmaan. Kintuussa on vielä peili, unohdin kun mainita. Mutta tällainen. Ja peitto on jossain muualla plus tietokone on kanssa tuossa. Jos en muista mainita, mutta varmaan kaikki näkee, että siinä on tietokone. Ja joo, puhelinta mä myös säilytän tuossa yöpöydällä välillä, mutta mieluummin mä siinä meikkipöydällä, mikä mä näytin tota viime esityksessä. Näytin siinä mieluummin sitten säilytän puhelinta. Mutta kuitenkin, jos painakaa peukkuun pystyy, jos tykkäsit ja muistakaa tietää mun kanavat altaisemmin tilauksessa. Ja joo, nämä videoita on ihan älyttömän kiva kuvata, koska näissä ei hirveästi tarvita mitään muuta. Ja joo, seuraavaksi mä voisin... Noin, se nyt saatte vähän tietoa mitä mun huoneessa on. Joo, näin. Mut hei, jos mä saan jonkun verran peukkuun, niin mä voisin kuvata mun nukkehyllyn. Esittelytydä ja joo, siinä onkin pikkuinen työ. Niitä on niin paljon niitä nukkeja. Ja joo, tarkoituksena on siis kertoa sunille nimet, niitä kaikkien nukkeen nimet ja ne on ne alkuperäiset. Esimerkiksi jos on niitä Rainbow High nukkeja, mitä mä oon tällä kanavalla availutkin. Niin, jos on vaikka Bella Parker, niin mä sanoin, että tää on Bella Parker. Ja se on sitten sen oikein niiden, joka on keksinyt sen Rainbow High-sarjan. Niin on niiden keksimät nimet, niin mä käytän niitä nimiä aina. Paitsi Barbie ei taida olla keksittyä nimiä, niin sen takia niille sitten keksiä oman nimen, tai sitten se on vaan Barbie. Mut joo, kuitenkin. Muistakaa mennä peukkupistossa sekä tästä videosta, ja sitä haluatte lisää näitä esittelyvideot, jos ottaa mun nukkehyllyn, plus ton mun nukkevarastoon esittelyn, niin muistakaa painaa niitä peukkua pistossa tässä se video. Ja muistakaa tehdä ton kanavaton aattelisen tilauksen. Ja vaikka tosi moni on alkanut näitä mun videoiden myötä jo näkemäänkin näitä kaikkia juttuja, kun mä esittelen näitä aina. Ja mun mielestä on tosi kiva, kun te tiedätte siitä missä on mitäkin, jos me vaikka puhuta. Vaikka, että joo, että tuossa mun... mun viikkojen päällä on vaikka mun kuulokkeet, niin siitä pitäisi ottaa, mut mä en vaikka yllätä. Tai, niin, ne on siinä. Tai mä sanoin, että aina ne unohtuu vaikka sisälle ja ne on siinä. Niin, mä oon sanonut silleen, että se on mun mielestä tosi hyvä juttu. Mut hei. Kiitos, että katsoit tämän videon. Muistakaa mennä nyt blogopistossa, että lisää tämän tyyppisiä videoita, jos tykkäsit. Ja muistakaa tilata mun kanavaton aloitteisille tilauksensa. Ja se on sitten ensi videon. Ja kiitos ihan älyttömästi, kun sä painat sitä tilaa-nappia. Se on todella arvokasta, kun sä siitä painat. Ja se sitten pahmaan ensi videoon. Moi moi!